Vuonna 2009 Abit 12 saapuivat Kannuksen lukioon. He luulivat, että kaikki tulee olemaan helppoa. He olivat väärässä. Voi Mari, älä nyt. Älä. Anteeksi, mutta... Mä jouduin myymään mun munuaisen. Burnout. Kello on 7:55. Kohta ne alkaa taas meluamaan tuolla. Kyllä on tossa. Hei, haluaisitko te sanoa tähän jotain? No, mullakin menee Facebook-kaveria. Sitä juhlittiin jo Kazakstanin itsenäisyyspäivää. Draamaa. Toimintaa. Ja suuria tunteita. Tahattu tekele. Kalun Abit 12 esittää Lahjomatta lukioon. The Last Generation. Ensi-ilta 16.2.2012.